Ja tähän korrisen, niin saadaan pitkästä aikaa video pistää tänne. Skipillä. No ois se kun mennyt kentälle, mutta otti tuohon puuhun kiinni. Itse asiassa siitä muistinkin, että mulla on väärä kiinni. Eikö se? Hieno! Ei, mä missasin tuon! No mitä, Meikä näppäili kännykkää, kun mä joko sanon se vielä, että meni. joko se meni. Et mä oot tosissaan. Meni ja jääkin vielä. Meikä kattoo kännykkää ja jätkä ei oota, että... Joko Sanna Et heitti? mä oot tosissaan oikeassa. Joo, Kakkajaakka. siinä se on. Ja sitten sanoo joko se nyt menne, niin ei ylimääräisiä hilloja. No niin, savahan se on se siellä, joo Just joo. ihan te puhuitte, Timo sanoi, että saadaan uusi video laittaa. Niin, että välillä joku video ja jäipä tuokin sitten näkemättä. Niin. Mihin se Jesse katoos yhtäkkiä ja Heikki kirjoittaa tekstiviestiä, niin Jesse. Sillä aikaa. Jos se meni Kling. seuraavalle lammelle. Ja ne punaista kiekkoa Ekka otti laukusta ja sitten yhtäkkiä onkin tuo saitti taas Sitten kädessä. Jesselle, että joko se nyt menee. Sitten Jesse kävi puikkamaan. Tässä pikkusen haisee palaneen kärjen. Mä käyn hakkeen poissa, niin pääset taputtaa.